No, tosi tärkeä voitto ensinnäkin. Mun mielestä mentiin pelillisesti myös eteenpäin. Oltiin puolustettiin aktiivisemmin, varsinkin ekalla puolella saatiin enemmän riistoa ehkä kuin aikaisemmissa peleissä. Ja sillä tavalla, että siinä pieni riskitaso oli välillä korkeakin, mutta selvittiin niistä hyvin ja pääasiassa. Ja sitten saatiin siinä alussa, tai ekalla puolella muutamia hyviä paikkoja tehdä maalinkin, ja sitten saatu niistä sisään. Ja tarvittiin yksi onnikas erikoistilanne saada kuparinen rikki. Ja sitten toinen tuli hyvin kuvaavasti meidän korkeasta prässistä ja saatiin virhe aikaisessa vastustajalle ja sitten Musinga sai tehtyä hieno maali ja tärkeä maali meille. Muuten perikuva mun mielestä oltiin vähän parempi ehkä kuin edellisessä kahdessa pelissä ja nimenomaan semmoista aktiivista tekemistä, jatkettiin liikettä. Se oli ollut vähän niin kuin teemana, että päästäisiin takaisin noihin meidän perusasioihin enemmän ja sitten on tullut muutamia uusia pelaajia mukaan, niin pikkuhiljaa rupeaa näyttämään joukkueelta ja tiiviimmältä koko ajan. Olen kokonaisuuteen tosi tyytyväinen ja ehkä sitten mukaan lukien se, että oli kolmas peli viikkoa, neljäs peli kumminkin suht tiiviiseen tahtiin ja joukkue ei ole päästänyt niin yhtään maalia ja otettu neljä peliä voitettu putkeen, niin olihan se meille, kun miettii tätä kautta, niin tosi tervetullut putki ja nyt vaan pitää nauttia tänään ja sitten pikkuhiljaa kohti viimeistä runkosarjapeliä, elintärkeä meille tietenkin. No joo, kyllä se tietysti lähtökohtahan on aika semmoinen haasteellinen, kun on kolmen pelin viikko niin sanotusti ja sattuu kaksi vieraspeliä, niin sehän on semmoinen niin lähtökohtaisesti ei niin toivottava, mutta siinä oli ihan hyviä hetkiä meillä ja semmoista jatkumoa kahdesta edellisestä pelistä, niin siitä mä oon niin tosi tyytyväinen. Toinen asia, mistä tosi tyytyväinen niin on tuo työmoraali, että kyllä niin kuin tosi paljon laittaa itse peliin ja se on semmoinen niin kuin ehkä ylpeyden aihe ollutkin, vaikka on ollut vähän hankalampaa, niin sitten työmoraali ei kyllä kadonnut, että se on ihailtavaa. Siinä pelissä niin, mun mielestä siinä oli hetkiä, että mä olisin voinut joku vaalisempi paikka tai joku maalikin tehdä, mutta varmaan niin kuin kokonaisuudessaan niin kyllä Hongalla oli tänään paremmat paikat ja varmaan niin kuin ottelun tapahtumiin nähden, niin varmaan ihan sattu voittu. Niin sä voit olla täällä erityisesti tyytyväinen omassa joukkueessa. No varmasti siihen työmoraaliin, että jos katsoo, että ketä tuossa kolmessa viimeisessä pelissä meillä on pelannut ja ketkä on isoimmilla minuuteilla, niin kyllä ne, se on niin kuin ihailtavaa. Se on semmoinen niin kuin spiritti, että jaksetaan tehdä vaikka ollaan tappiolla ja yritetään tehdä parhaansa, niin siitä mä oon niin kuin tosi iloinen.